No niin. Hyvää uutta vuotta 2026. Mä teen nyt tämmöisen kollektiivitulkinnan. Tulkinnan 3 kortilla teille ja intuitiivisesti valitkaa se kivi, joka vetää puoleensa, tai se pakka, joka vetää puoleensa. Elikkä lähdetään tästä ykköspakasta. Mä laitan nämä 2 muuta tänne sivummalle. Tumman vihreä on viimeinen ja vaalean vihreä on toinen ja keltaisesta aloitellaan. Okei. Täältä tulee kortti Avaan sydämeni. Täällä lukee näin. Kuvittele, että sydämessäsi on ovi, jonka avaat. Anna elämän tulla tuosta ovesta sisään ja koskettaa sinua. Sydämen avaaminen on rohkeutta tuntea elämä ja sen herättämät tunteet. Sydän on ovi kaiken yhdistävään henkeen ja rakkauteen, kotiin. Mä laitan tämän vielä näkyville. Tähän siihen voi tulla sulle ihan intuitiivisesti itselle fiiliksiä kuvasta. Ja sitten mä vähän kerron, että mitä mulle itselle nousee kuvan perusteella. Mulla katse kiinnittyy tuonne sinisyyteen ja siinä on vahva intuition väri. Eli mä oletan, että ykköspaikan valinneet, niin intuitio vahvistuu ja vahvistuu. Ja älkää luovuttako, vaikka tuntuu siltä, että mikään ei etene ja on jumissa vanhaan. Tämän kaltaisia ajatuksia. Sä oot oikealla tiellä. Ehdottomasti oikealla tiellä. Pistetään ensimmäinen kortti syrjään ja sitten täältä tulee seuraavaksi tämän näköinen kortti. Kortti, jossa lukee I liberate myself from emotions that don't serve me. Eli suomennettuna tämä tarkoittaa, että mä vapautan itseni tunteista, jotka ei palvele mua. Se voi kullakin tarkoittaa eri asioita. Mä kurkkaan vielä tuosta lehdykästä, että mitä lisää tästä puhutaan. Tämä on numero 25. Joo. Tää lukee näin. When we attach to negative emotions without consciously recognizing them, they feel like a part of us and start to define us. Eli kun me kiinnitytään negatiivisiin tunteisiin ilman, että me tietoisesti tunnistetaan niitä tunteita, ne tuntuu ikään kuin ne olisi osa meitä, eikä kuin ne määrittäisi meitä. Sitten tää lukee näin. Emotions are here to be observed and experienced, but not held on to, or they start creating imbalances in the body. Eli tämä tarkoittaa suomeksi kutakuinkin näin, että tunteet on täällä tarkkailtavaksi, tarkkailemista varten ja kokemista varten, mutta niihin ei pitäisi kiinnittyä. Jos niihin kiinnitytään, niin sitten ne alkaa luomaan tämmöisiä epätasapainoisuuksia kehossa. Se voi tarkoittaa sairautta esimerkiksi. Ihan fyysistä sairautta. Joo. Se oli siitä kortista. Mä vielä näytän sen tänne. Sulle voi tulla kuvasta mieleen itselle intuitiivisesti jotain. Noin. Mä laitan tämän kortin sivuun. Ja sitten täällä tulee tämmönen kortti vielä ykköspakkalaiselle. Eli tää lukee näin, go with the flow. Mene virran mukana. Ei ole mitään syytä huolestua. Asiat menee just niin kuin kuuluukin mennä. Huolimatta siitä, mitä mieli niin sanotusti puhuu. Ja mulla vahvimmin itselle kiinnittyy katse tähän delfiiniin. Delfiini on semmoinen ilontuoja, äärimmäisen älykäs ilontuoja. Ja sitä iloa on tulossa sun elämään kyllä. Joo, mä näytän vielä täällä. Sulle voi jälleen tulla intuitiivisesti kuvasta jotain mieleyhtymiä. Noin. Sitten on tää ykköspakka käsitelty. Keltaisen kiven pakka. Mennään seuraavaksi tähän vaaleanvihreän
vaaleanvihreän kiven pakkaan. Mä laitan kiven syrjään nyt ja kurkataan miltä näyttää kakkospakan ensimmäinen kortti. Eli täällä lukee näin, ystävyyden hengessä. Kohtaa jokainen vastaantulija ystävyydellä, hymyllä ja hyväksynnällä. Huomioi toisen ihmisen onnistumiset ja keskity siihen, mikä toisessa on hyvää. Tosi tärkeä viesti. Mä kurkkaan vielä, mitä täällä lehdykässä lukee tästä kortista. Se on sivu 36. Täällä lukee näin. Ystävyys on tärkeä rakkauden muoto ja ystävät kuin perhe, jonka jokainen itse valitsee. Pidä ystävyydestä huolta olemalla kiinnostunut toisen elämästä, olemalla läsnä kuunnellen ja tehden pieniä ja joskus suurempiakin tekoja toiselle. Muista kertoa ystävälle, kuinka tärkeä hän on sinulle. Aina voit kysyä, mitä sinulle kuuluu. Joo. Elikkä mulla ei oikeastaan kuvasta tule mitään, mutta ystävyys saattaa olla niin kuin, mä koen, että pelkästään tavallaan semmoista kahdenvälistä tiivistä ystävyyttä, vaan ystävyyttä voi ikään kuin osoittaa ihan kelle tahansa ohikulkijalle, tuntemattomalle ihmiselle voi ja kannattaa osoittaa ystävyyttä. Että me ollaan lopulta kaikki yhtä. Moni on yksinäinen tässä ajassa. On niin vahvat energiat kollektiivisesti, että se saattaa luoda niin kuin hämmennystä tulevan suhteen. Työelämä muuttuu, maapallo muuttuu, soditaan. Ihmiset kokee paljon helposti niin kuin semmoista hämmennystä erinäisistä kollektiivisista asioista ja emoista. Ja osoittakaa ystävyyttä. Tämä ei ole mikään syytös yhtään kellekään, vaan ehkä vaan semmoinen huomautus, että hei, että osoittakaa ystävällisyyttä. Ikinä ei voi tietää, miten yksinäinen joku on, riippumatta siitä, että miten laaja ystäväpiiri ehkä niin kuin, nimellisesti on, niin ihminen saattaa siitä huolimatta tuntea syvää yksinäisyyttä ja kärsimystä sen takia. Joo. Mä näytän vielä tämän kortin. Jälleen siitä voi tulla jotain sulle fiiliksiä tästä kuvasta. Joku osa kuvassa voi vetää puolensa erityisesti ja se on merkki siitä, että sillä osalla, vaikka värillä, on sulle erityinen viesti. Noin, mä laitan tämän nyt sivuun. Mennään toiseen korttiin. Tämän näköinen kuva ja teksti. Mulla huomio kiinnittyy erityisesti tuohon tytön upeaseen kukkalaitteeseen tuolla. Muista viattomuus sussa. Vaikka susta tuntuu, että sä olisit tehnyt pahoja asioita, me kaikki tehdään, niin sä oot lopulta viaton. Ja viaton ei tarkoita naiviutta ollenkaan. Sä voit olla viaton, vaikka sä tietäisit ja ymmärtäisit maailmanmenosta paljon. Pidä viattomuus. Se on ehkä se ydinviesti tässä. Teksti sanoo, että as I rest in the sacred womb I heal. Eli kun mä lepään pyhässä kohdussa, mä parannun. Mä ajattelen, että tässä viitataan varmastikin äiti maan kohtuun. Ja eli luonto. Mene luontoon. Anna itsellesi lupa parantua luonnossa. Äiti maa haluaa auttaa ihan meitä jokaista täällä. Kurkataan vielä, että mitä tästä kortista puhutaan lisää täällä. Tää lukee näin. The sacred womb, the first source of nourishment and healing, is where all life is born. Eli pyhä kohtu, ensimmäinen ravinnon lähde, ravinnon ja tämmöinen parantumisen lähde on, missä kaikki elämä on syntynyt. Semmonen. Mä näytän tätä vielä sulle vähän paremmin. Noin. Sitten olisi vielä kolmas kakkospakkalaisille. Tämä näköinen kortti. Ja kortissa lukee Rose Gold Cosmic Pool, Bathe in the Cosmic Love.
Soak up wisdom. Eli tämmöinen ruusukultainen kosminen ikään kuin allas. Ja kylve siinä kosmisessa rakkaudessa. Kylve viisaudessa. Joo. Eläimet on viestintuojaa meille. Se on hyvä muistaa ja niihin kannattaa kiinnittää huomiota tuolla kun luonnossa liikkuu tai ikkunan läpi kattelee pikkulintuja, niin niillä on usein viesti. Ja sä tiedät kyllä, onko eläin sun lähelläs viestiä tuoden. Tiedät sen sydämessäsi. Mä luen vielä tekstiä tuolta pakan lehdykästä. Katsotaan täältä. Eli tää on 20. Katsotaan mitä lisäinfoa täältä tulee. Joo. Eli täällä on tämmöinen affirmaatio, I radiate love and wisdom. Eli vaikka sulla olisi huono päivä ja susta tuntuisi, että mä nyt tänään pysty antaa mitään kellekään, niin tämä affirmaatio muistuttaa, että niinäkin päivinä sä voit sätellä rakkautta ja viisautta jollekulle. Vaikka tuntuisi, että nyt mä tuon huonoja energioita, mulla on huono olo, mutta harvemmin se on niin. Joo. Mä laitan tämän vielä näkyviin tänne. Noin. Hyvä. Sitten siirrytään kolmospakkaan. Tummanvihreän kiven pakkaan. Laitetaan kiven sivuun ja katsotaan mitä täältä löytyy. Täällä on tämmöinen viesti. Laskeudun rauhaan. Tässä lukee, että tee asioita, jotka saavat mielesi hiljentymään, kehosi rentoutumaan ja sydämesi iloitsemaan. Ja tämä aurinko täällä on varmaan keskeisen symboli. Se on niin kuin semmoinen eteenpäin menemisen symboli, vahvan maskuliininen symboli. Sun elämässä tulee pian ole tekemisen meininki niin sanotusti, jos tuntuu, että on nyt ollut pitkään jollain tavalla semmoiset jumiutuneet pysähdyksissä olevat energiat, niin nyt lähtee niin kuin toiminta rullaamaan. Mä katson vielä, mitä lisää tästä kerrotaan. Kerrotaan täällä. Tää lukee näin. Voit koska tahansa pysähtyä hetkeksi ja laskeutua rauhaan sisälläsi. Sinussa on ikuinen rauhan lähde, jota maailman kiire ei tavoita. Rauhaa ei siis tarvitse lähteä etsimään, vaan se on jo sinussa. Joo. Sulle saattaa tulla omia mielikuvia tästä kuvasta ja luota niihin mielikuviin. Joo. Sitten siirrytään toiseen korttiin. Täällä on tämän näköinen kuva. Tekstissä lukee My body knows how to self-heal. Eli kehoni tietää, miten parantaa itse itsensä. Ja mulla katse kiinnittyy ennen kaikkea tuohon upeaseen kukkaan tämän naisen pään takana. Se on tosi arvokas, elävä. Se luottaa siihen, että Jumala kyllä ohjaa sen oikeaan kukoistukseen. Ja oikeaan aikaan. Sulla ei ole mikään kiire minnekään, vaan kaikki hoituu. Joo. Sitten tää lukee vielä näin, että just as nature has a way of creating and deconstructing, our body has a way of breaking down and rebuilding. Eli aivan kuten luonnolla on keinonsa luomiseen ja uudelleen rakentamiseen, meidän keholla on keinonsa niin kuin ikään kuin rikkoontua ja sitten sen jälkeen niin uudelleen rakentaa itsensä. Solut uudistuu aivan kaiken aikaa.
sun ei tarvitse huolissaan olla, jos tällä hetkellä on vaikka joku fyysinen vaiva, vamma, vaikka sulla olisi diagnoosi, josta lääkäri sanoo, että tästä ei muuten ikinä parannuta ja olet kroonisesti sairas, niin ei, kaikki on mahdollista. Sä voit parantua. Todellakin. Ja sitten on vielä tämän näköinen kortti. Tämä on vähän niin kuin tämmöinen oasis. Niin kuin siinä lukeekin, joo, tämmöinen keidas. Paratiisimainen paikka. Sä tuut vielä pääsemään tämmöiseen pisteeseen elämässäsi. Että sulla on oma pieni paratiisi maan päällä. Se tapahtuu kyllä. Täällä on tämmöisiä vinkkejä. Lukee näin, että refresh yourself, eli tavallaan niin kuin, virkistäydy. Close your eyes and find yourself in a lush oasis. Eli sulje silmäsi ja kuvittele itsesi tämmöiseen tosi vehreäseen keitaalle. Sitten täällä on, että be aware of the trees, the green grass and the pools of water. Eli oot tietoinen puista, vihreästä nurmesta ja tämmöisistä niin kuin vesialtaista siellä keitaalla. Ja sitten on affirmaatio, I nurture and refresh myself. Eli mä hoidan itseäni ja mä virkistäydyn. Mä en tiedä, voi olla parempikin suomennos olemassa sanalla refresh, mutta tämä virkistäytyminen resonoi nyt mulle tässä yhteydessä. Pidä huolta itsestäsi. Laitan tämän vielä näkyviin hiukan. Ja jos joku osa tässä kuvassa vetää puoleensa erityisesti, niin silloin viesti sulle. Tavalla tai toisella kuuntele sydäntäsi sen viestin suhteen. Noin, tämä tulkinta oli tässä. Mä toivotan kaikille kaikkea hyvää tälle vuodelle ja siunausta kaikille. Kiitos. Tämä oli ihana tehdä tämä tulkinta.